Mä täytyy asennolla, että onko se 5 minuuttia, että olet tullut niin hyvä olla. Ja olkaa linjat korjaa. Jos ajatellaan, että jätkä juuri tuossa kököttää, niin tuossa pystyy jumittamaan tuolla vakuuntoon. Jukka on teettä taas. Onko Jukka 81? Näkyy. Ette nyt. Ette nyt. Ihan tuolla maailman. Hop! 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 Se hakee. Pikkusen linja. Kumpa ne Pari pompoa tuosta kiinni, että täällä on.